Moi, mä siis päätin nyt tänään sen Nirmar Goldiin. Goldia. Joo, ei me nyt mitään lisää kultaa haluta. Siis, joo. Mennään peliin vaikka suoraan. Yes, today is Ariana Grande. Niin, Grande lukee. Niin mä en oo siinä. En mä oo siinä. Hä? Tänne. Ei siis tein äsken nuori. Mietin, siihen mä lopusta koulun. Siitä oli ihan mukavaa. Mä jouduin vakkimaan. Ei mom again. Ja anteeksi katsojat. Mä annan teille. Mä annan totta aina pauselle, jos mä en niinku teen kahta. Ja se siis näyttää tahalle teille. Mä en aina koko ajan siis jaksa. Anteeksi. Niin, voin laittaa sen. Mitä mä ajattelin? Hä? Laitoin kiinni. Niin tuossa pystyy avaamaan tuon ventin, mutta myös kun mä kokeilin, niin hyvä ei seurannut. Ja mä annan tän sulle. Patteri. Siinä äsken aikaisemmin piti laittaa ne päälle ja tässä pitää laittaa pois päältä. No mut en mä mitään. Niin Secret Space on Donate. Ja niin. Mä en mitään tehtyä tästä. No tää oli vielä. Mut siis. Mutta se aikaisempi oli vähän pelottavaa. Sittenkin se siinä on mun. Mitä mä tässä nyt siis? Niin siis kun mä katon sit peilistä siis itteeni, niin sit mä vaan tukasin. Mä koko ajan käyn tuolla vessassa. Hannu, niin hei mama. Yes, thermometer right now. Tähän. Ja siis katsoin, toi on tommonen vinkki, me kylmää sun. Aha. Hiukan mä olisin mennyt näin vaan. Mä oon ihan jössä.
Meidän puhun nimi. Aivan, sekä ihan se jäähtyä tossa. Olisiko se itse? Mikä tää juttu on? Objective place ice in the menu. Laitetaan ovi auki. Noin. Joo, jos tää video jää tähän. Voi hyvinkin, että se jäisi tähän. Mä en ehkä ihan haluis. Herra Jumala, miksi on noin? Mä en nyt haluais. Mä vaan avasin sen venettä. Nyt se riittää. Anteeksi katsoja, mutta mä en siis ihan ymmärrä. Joku... Häh? Siis tää video ei lopu. Kai tähän. Ja kyllä sain siis jonkun jutun. Mä en nyt ole ihan varma mikä se on. Mitäks mitä se on? Mitä laitetaan? Matsi, mihin tää laitetaan? Kerro mulle nyt. Vittu. Yksi kertaa. Ois tuolla voin nyt. Katseet odottakaa. Näitä miten te, koska nyt tää meni vähän huonosti, niin nyt mä näytän miten te voitte tehdä nuun. Noniin. Päivän sitten. Noniin, jakan. Siellä on näitä jotain juttuja tässä, niin... No mulla on näitä juttuja tässä vähän. Joo. Anna. Hei. Älkää kysykö naamasta. Tukkaa vaan sanoa. Tai sit voitte tehdä näinkin. Tehkää tällä. Ottakaa tää smile vaikka. Sitten. Noniin. Joo, tehkää tällä. Noniin nyt. Skin. Noniin. Ja tälleen. Tuossa. Laittakaa se. Siniseksi. Sit. Leg. Keltaseksi. Ja right leg keltaiseksi. Teillä on tällainen. Nyt ootte melkein valmiit. Sitten. Head. Keltaiseksi. Joku hetkonen, sori. Neksi täällä vois olla. Noin nyt sentään mun. Noin. Olisiko se tässä? Right arm. Se oli keltainen, se oli keltainen. Left arm. Noin tässä. Sitten. Mä laitan. Ota torso. Arm.
Alkaa nyt tänne. Right left. No, nyt. Tässä on tämä minun yksinkertainen noob. Ai siitä. On smile. Mutta tämmöstä. No. Älkää please. Voisitko se tilausta tää video takia niin. Tää video olisi tässä. Se olisi moro.